Moikka ja tervetuloa tähän minikoulutukseen. Tänään puhutaan yhdestä tehokkaimmista, mutta yksinkertaisimmista tavoista kasvattaa myyntiä markkinoinnissa ilman lisäbudjettia, eli AB-testauksesta. No mitä AB-testaus tarkoittaa? AB-testaus on sitä, että testataan kahta eri versiota esimerkiksi mainoksesta, sähköpostista, verkkosivusta tai myyntitekstistä ja katsotaan, kumpi näistä versioista tuo parempia tuloksia. Eli tämä AB-testaus ei ole sellaista mutuilua eikä perustu mututuntumaan, eli luodaan vaan mainos sinne ja jätetään se pyörimään, vaan me tehdään erilaisia versioita, yleensä kaksi eri versiota ja kahta eri asiaa, mitä me testataan. Ja sitten me katsotaan niiden pohjalta, kumpi näistä oikeasti lähtee toimimaan paremmin. Esimerkiksi mittareinahan voi olla vaikka sivustolla vietetty aika tai konversioaste ja miten nämä paranevat tai ovat parempia tässä A-versiossa verrattuna sitten tähän B-versioon. Tavoitteena meillä on jatkuvasti parantaa pieniä asioita, jotka tuo yhdessä ison vaikutuksen. No miksi tämä testaaminen tuo oikeasti enemmän myyntiä? No usein yrityksillä on mainoksia tai sivuja, jotka toimii ihan hyvin, mutta ei tiedetä myöskään sitä, että voisivatko nämä toimia paremmin. Ja tällä AB-testauksella me voidaan testata nyt sitä, että voitaisiinko me parantaa jopa tämmöisen hyvänkin kampanjan tuloksia entisestään tai hyvän sivun tuloksia entisestään. Esimerkkejä, mitä me voidaan parantaa, niin on otsikot, eli tehdään vaikka selkeämpi otsikko tai kohderyhmälähtöisempi otsikko, jolla me mitataan sitä, että saadaanko enemmän klikkauksia. Meillä voi olla ytimekkäämpi myyntiteksti, eli karsitaan sitä olemassa olevaa myyntitekstiä, selkeytetään sitä sen asiakaspersoonan ja kohderyhmän niin kuin, heille sopivammaksi. Ja sitten me nähdään sillä, että vaikuttaako se ostojen määrään. No, voi olla parempi kuva esimerkiksi, tai erilainen kuva, ja katsoa sillä, että saadaanko me enemmän huomiota vaikka sosiaalisen median mainonnassa. Tai testataan selkeämpää ostoprosessia, eli jätetään jotain seikkoja sieltä ostoprosessista pois, ja testataan vähän selkeyttää, helpottaa sitä, ja katsotaan vaikuttaako se niin kuin tähän, että tulee vähemmän ostojen keskeytyksiä. Ja kun me löydetään tällaisia pieniä parannuksia, niin kuin jokaiselle kuukaudelle esimerkiksi, voi olla myös viikkotasolla esimerkiksi mainonnassa tällainen testaus, ja nähdään, että saadaan aina yhdellä muutoksella vaikka 5% parannustuloksiin, niin pikkuhiljaa ne tulokset alkaa kumuloitumaan ja tulokset paranee vaan ja myyntiä tulee entistä enemmän. Monilla yrityksillä jo pelkkä ensimmäinenkin onnistunut tällainen testikokeilu voi tuoda jopa 10 tai jopa 20% lisämyyntiä, koska sitten nämä isoimmat pullonkaulat on usein melko helppoja korjata. Ja tällaisia pullonkauloja voi just olla se, että meillä ei ole ollut esimerkiksi aikaisemmin asiakaspersoonaa. Ja nyt me tehdään se ja me pystytään heti muokkaamaan näitä viestejä jo niin kuin tämän asiakaspersoonan pohjalta ja sitä kautta nähdään jo tosi nopeastikin parempia, tehokkaampia tuloksia, koska me voidaan kohdentaa sitten markkinointia tehokkaammin ja hyödyntää erilaisia viestejä, testata niitä sitten sekä mainonnassa että siellä verkkosivuilla vaikka. Tällaisia konkreettisia esimerkkejä, joissa itse olen esimerkiksi ollut mukana, niin mulla on ollut tällainen verkkokauppa-asiakkuus, jonka kanssa testattiin tuotekuvauksesta 2 eri versiota. Heillä oli olemassa jo tällainen sivu, jossa kerrottiin paljon tuotteen teknisistä ominaisuuksista, ja me tehtiin sitten heille tällainen niin kuin asiakaspersona, ja sitä kautta sitten alettiin puhumaan kohderyhmälähtöisemmin ja juurikin tälle tietylle asiakaspersoonalle, miten tämä tuote konkreettisesti helpottaa juuri tämän persoonan arkea. Ja kun me tehtiin näitä muutoksia, niin me saatiin jo näillä viesteillä parannettua
konversioita 15%, eli tässä oli aika huikea muutos. No sitten on ollut tällainen palveluyritys, joka testasi paria erilaista sähköpostin otsikkoa, ja heillä oli esimerkkinä tämmöinen niin kuin vähän yleisempi, saa lisää asiakkaita nopeasti. Mutta sitten kun me mentiin vielä tämmöiseen, tai testattiin tämmöistä konkreettisempaa, ja tähän on lisätty tämä aikamääräkin jo ensi kuussa, eli 3 tapaa kasvattaa asiakasmäärää jo ensi kuussa, niin me huomattiin, että tämä toi paljon enemmän avauksia, eli 23%, ja myöskin enemmän tarjouspyyntöjä. Eli tämmöisillä aika pienilläkin muutoksilla me voidaan nähdä jo selkeitä muutoksia tai selkeitä vaikutuksia sitten näihin tuloksiin. No mitä kaikkea me sitten voidaan testata? Esimerkiksi mainoksissahan voidaan testata vaikka otsikoita, tietysti copy-tekstejä, visuaalista materiaalia, eli meillä voi olla siellä erilaisia kuvia, mitä testataan toisemme vastaan, sitten videoita, karuselleja ja sitten on näitä toimintakehotuksia, mitä voidaan myös testailla. Verkkosivuilla otsikko, pääviestit, sitten myös nämä toimintakehotteet, erilaiset kuvat, miten se sivu on aseteltu, missä järjestyksessä, tuodaanko esille jotain niin kuin asiakasreferenssejä, missä kohtaa ja näin. Sähköposteissa sitten luonnollisesti otsikot ja aloitukset on hyvä testata, koska ne vaikuttaa heti sit siihen avausprosenttiin. Ja sitten taas nämä esimerkiksi nappien tekstit, totta kai sisällöt ja nämä toimintakehotteet sitten siellä, niin näitä voidaan testailla. Tuotesivuilla ihan se esitystapa, miten me tuodaan hinta esille, millä tavoin, tai sitten nämä toimituslupaukset esimerkiksi. Eli pienillä muutoksilla, mutta me voidaan nähdä jo merkittäviäkin tuloksia näillä. No, miten päästä sitten alkuun helposti? Eli kannattaa valita yksi asia, jossa on eniten potentiaalia tässä vaiheessa. Esimerkiksi verkkosivun tärkein otsikko tai mainoksen kuva. Määrittele tavoite, eli mitä haluat testauksella saavuttaa. Ja no useinhan nämä on, että me seurataan vaikka miten se konversioaste paranee, mutta myöskin vaikka miten siellä sivustolla kävijät viihtyvät, kuinka pitkään, onko siellä näkyvissä parannuksia, niin tällaisia asioita voidaan muun muassa myös seurata. Ja tätä kautta saadaan just ymmärrystä enemmän siitä, miten asiakkaat käyttäytyy. Esimerkiksi verkkosivutestillä voidaan testata sitä, minkälainen viesti oikeasti puhuttelee sitten parhaiten. Sitten muotoillaan tällainen hypoteesi eli oletus, mitä me odotetaan tapahtuvan esimerkiksi, jos lisätään vaikka laskeutumissivulle tällainen bannerikuva, niin me saadaan tällä nostettua konversioastetta. Ja sitten me voidaan seurata ja mitata, että paraneeko se konversioaste todella tämän muutoksen myötä. Ja voidaan tehdä 2 eri versiota, eli kannattaa testata 2 eri versiota. Voi olla, että on tällä hetkellä jo joku olemassa oleva versio, ja testataan sitten muutoksilla, että saadaanko parannettua sitä. Myöskin on tällaisia työkaluja, mitä voidaan yhtä aikaa ajaa, ja sitten seurata tuloksia esimerkiksi vaikka viikon ajan. Ja esimerkiksi vaikka Metan puolella on ihan oma työkalu näille AB-testeille. Ja toki siellä AB-testaus toimii ilman myöskin ihan sitä konkreettistakin työkalua tosi tehokkaasti, että se algoritmihan siellä sitten suosii aina sitä mainosta yleensä, mikä on se puhuttelevampi ja tehokkaampi sille kohderyhmälle. Sitten on näitä verkkokaupan sisäisiä testityökaluja ja muutamia sitten tämmöisiä kolmannen osapuolen työkaluja, joilla voidaan sitten testata vaikka verkkosivuistakin erilaisia versioita yhtä aikaa. Ja tee uusi testi aina kun yksi on valmis, eli älä tee vain yhtä testiä, vaan testaa jatkuvasti, niin ne tulokset koko ajan vaan paranee ja paranee.
No, yhteenvetona AB-testaus on yksi nopeimmista tavoista kasvattaa myyntiä ilman, että tarvitaan lisää budjettia. Ja pienillä muutoksilla me saadaan jo suuria vaikutuksia pitkällä aikavälillä. Eli kun testaat jatkuvasti, opit ymmärtämään asiakkaidesi ostokäyttäytymistä ja myynti kasvaa. Suosittelen ottamaan heti tällä viikolla jo jonkun asian, mitä lähdet testaamaan. Onko se sitten mainokset tai vaikka erilaiset otsikot tai kopyt. Mutta kiitos paljon, kun olit mukana tässä minikoulutuksessa.